Eli Soimpiplayer täällä. Tässä videossa pelataan Brawl Starsia mun pikkuvelen kanssa sekä SG Antonin kanssa. Ja meidän pitäisi vetää mun pikkuvelen Jessie Suomen parhaimmaksi. Eli niin kuin näette, se on 4. tällä hetkellä ja sen tarvii 40 pokaalia, että me ollaan 1. Ja ei mun muuta, mennään sitten ensimmäiseen peliin. Ja joo, onneksi me saatiin SG Anton kärrää meitä, koska vaikka me saatiinkin viime videossa mun pikkuvelen Miko kärrättyy Suomen top 1, niin se oli kuitenkin duo, ja Miko on aika hyvä duo, kun se voi escapea koko ajan. Mut nyt me vedetään tää 3v3, niin me tarvitaan joku hyvä kolmas tähän näin. Ja okei, mä sain tossa Tuun ja Bibin sitaus, no niin hyvä. Sitten katsotaan, jos mä eihin tuleeko sieltä Aaselta tuleekin okei, mä vaan yritän tosta jotain, ja okei, se ei mene. Okei, ja mä taidan kuolla nyt sitten, Okei, toi Stu on nyt tuolla, ja äsken Antto saikin sen tapettua sen myrkyllisesti, sai tapettua Bibinkin, mä syötän nyt Antonille pallon, ja se tekee maalin. Ja noniin, 1-0 johto, sehän on aina hyvä, ja Jessiellä on hyperi, joka on hyvä juttu, ja sitten mä saan nyt superin, joten mä voisin ihan just, mennä. Ja tästä ei tule kyllä pitää, Toi oli vähän turha yritys, mutta toivotaan nyt, että näin saa maalia ainakaan vielä. Nää nyt tulee Jessie hyperi, meni sit sinne. Ja Byron kuoli sieltä. Ja mä nyt yritän saada superin, niin mä voisin tehdä sille ehkä jotain. Se ei mennyt. Toi oli lähellä, että olisi mennyt. Tästä Bibi. Ja se kuolee siihen. No niin, hyvä. Mä ihan siitä tamppo. Ja Stu on ihan lovi. Ja äsken on tuo aika hyvä noissa niin ihmeen seinäpeleissä, missä vaan niinku seinästä vastustaja. Mä en osaisi ainakaan itse yhtään noita. Mutta keskitytään nyt tähän peliin, eikä vaan Antonin gleisaamiseen koko ajan. Mä vaan vedän nyt pallon pois, koska se Bibi kuolee siitä, no niin, hyvä. Ja noin nyt pääsee ehkä, mä en ole varma kuoleeko toistuu, se kuoli, hyvä. Ja tää Byronkin kuolee tästä, eikö, toi oli huono multa. Tässä on nyt 30 sekkaa aikaa jäljellä, toivotaan, että toi Bibi ei päästä tuolta, se on ainakin ihan lovi, se kuolee siitä. Ja mä vedän vaan pallon pois, koska tuolta tulee toi Stu. Ja se Stu kuuli sinne, hyvä. 5 sekuntia nyt. Ja me taidetaan voittaa tän, noniin. GG, siinä meni eka peli. Ja mulla on vielä, meillä on vielä Jessiellä striikit, joten me saadaan varmaan jonkun verran pokaaleja, mä nyt varmaan paljon. Ainakin mä sain tämän Melodian tonniin. Eli siis Melodian Max Rankille, joka on ihan hyvä juttu kanssa. Ja sit Stardropista ei tuu mitään. Ja 1227. Ja noilla on nyt 3 Lightyear-bassia, ja tää on oikeesti todella huono juttu. Jos noilla on vielä kaikki sitä sinistä muotoa, niin me ollaan ihan kokat. Noniin. Tää peli taisi mennä jo siihen, että näillä on vaan 3 Lightyear-bassia, koska mä en ymmärrä, mitä me voidaan tehdä tässä. Siis, nää vaan niinku, ei me voida kyllä tehdä yhtään mitään tässä. Me taidetaan nyt häviä ainakin tää peli, mutta yritetään nyt totta kai voittaa. Tässä ei oikeesti mitään järkeä, että näillä on 3. Ja mä en edes ymmärrä, miksi tai Brawli piti antaa silleen, että sä voit pelata tiimissä niin monta Buzz Lightyearia kuin sä haluut. Siis antais nyt sit normi Brawlerittekin pelaa niin monta kuin haluu. Ja mä en tiedä mitä mä yritän tossa, toi oli ihan sikatyhmä muuta. Meillä menee vähän paremmin aina silloin, kun näin saa heti ekasta tilanteesta tehtyä maalia, koska sitten kun nää kuolee eri aikoihin, niin äsken Antto tappaa vaan näitä yksitelle. Ja mä käytän nyt gadgetin tosta noin, ja toi oli ihan hyvä mun. Mä sain käytettyä se gadgetin siitä, niin mä sain lisähelttiä ja sitten tehtyä sen maali just siitä. Mutta jos näin nyt tästä ekasta tilanteesta saa maali, niin meidän pitäisi voittaa tää luultavasti. Tai ei voittaa, mutta ainakin paremmat chance. Ja mä en edes ymmärrä, miten meillä on 1-1 näitten kanssa. Siis me oltiin just äsken, me hävittiin maali jossain 15 sekunnista yli. Nyt me niinku ollaan voittamassa näitä. Me päästään nyt ihan hyvää hyökkäyksiä, kun toi 1 kuoli tuolta. Ja no niin mä kuolin. Ja Jessie veti hyperin tohon noin, se oli ihan ok. Mun pitää nyt päästä vaan tulee täältä nopeasti. Ja sieltä tulee oikealta. Mä syötän pallon tonne Jessille, jos Jessie saa syötetty Antonille ja Anton tekee. Noniin. Mä en oikeesti ymmärrä, miten me voitettiin näin Buzz Lightyearit. Siis näitä oli 3. Ja Siis mä en kyllä ymmärrä, miten me voitettiin toi. Mutta mä nyt vaihaan ainakin Coletteen tän. Veikkaan, että se olisi ihan hyvä. Ja siis me pelataan 1238 lobbeilla. Ja meille ei tullut edes niinku 1000 plus lobbeja, koska näillä näkyy nimet ja kaikkea. Tän pelin pitäisi olla kyllä todella helppo. Ja se vielä, että näillä on Mortis ja Lili tähän mappiin. Ja meillä on niinku melkein kaikki silleen suht counteraa näitä. Että meillä on pelkkää long rangea.
että tämän pitäisi olla kyllä todella helppo tämän peli, jos ne nyt saa tästä tilanteesta ainakaan maali. Ja okei, superi tosta noin, ei se Lili veti omaa superia. Okei, no niin, mä kuolen sit siihen. Okei, päästään nyt ainakin hyökkää tästä. Ja okei, tuolla on ainakin se, oliko se Lili vaan Mortis näköjään, ja no niin, se ei kuollut siihen. Mutta Anton voi saada vielä maalin tästä, ja se, okei, hyvä, se sai maalin. No niin, 1-0, se on aina hyvä, ja siis, jes, siellä on nyt hyperi, joka on kanssa todella hyvä, ja niin, mäkin saan nyt hyperin jonkun ajan päästä, tarvii siihen varmaan joku 4-5 hittiä vielä, mutta kuitenkin hyperi on ihan hyvä, jos mä saan käytettyä se silleen oikein, että se osuu moneen tyyppiin, mutta yritän nyt saada superia ainakin tuosta noin, ja okei, nyt mulla on hyperi, mutta mä kuolen Mortikselle. Ja okei, Mortis käytti hyperin tohon, okei, Jesse käytti, nyt on monta hyperiä menossa. Ja äsken Anton tekee ehkä maalin. Tekeekö? No, Jesse teki maalin. Noniin. Sehän oli hyvä. Äsken Anton oli taas Star Player kärrää aika hyvin. Ja nytten meillä on Jesse viimeistä peliä vaille. Eli 1240, ei, tää on toka vikaa peliä vaille. Koska 1257 se oli. Mutta okei, nää lobbit ei kauhean kovin näytä, nää on ainakin Jackie ja Crow, ja sit näitten Buzz Lightyearkin on vielä tossa keltaisessa muodossa, tai mikä ihme muoto toi onkaan. Niin näillä on vaan yksi long range, joka on todella hyvä juttu meille, ja sit kun sekin on aika low HP, niin jos mä saisin siihen vaan pari hittiä, niin sit meidän pitäisi voittaa tää. Ainakin tällä kompilla meidän ei pitäisi hävitä tätä peliä, tai muuten me ollaan kyllä todella huonoja, tai varsinkin minä ja Jessiä, mutta taas SG Anton ei todellakaan. Ja okei. Mä nyt yritän saada pallo vaan Antonille nopeasti, ja sitten Antoni Jessielle, ei kun ne tuleekin sieltä itse asiassa. Mun pitää vaan päästä vetämään mun oma super tohon noitten tohon ihmeen suojaukseen, niin kaikki menisi hyvin, mutta sieltä tulee toi, okei se kuoli siihen. Ja okei, tuo on toi Jack, jolla toi ihmeen nopeutus, johon on aika vaikea osua, ja okei. Toivottavasti näin saa vaan maalia tästä, syötän Antonille, ja nyt toi Jacki tulee taas päälle. Ja nää taitaa saada oikeesti maalin meitä vastaan. Mä en ymmärrä, miten me ollaan häviöllä tällä kompilla. Siis näillä on joku Jackie ja Crow. Ja sit Buzz Lightyear tossa muodossa tähän mappiin. Ja me ollaan silti häviöllä. Okei, nyt meidän pitäisi vähän tsempata. Jesse saa ainakin hyperi, joka on hyvä. Mullakin on hyperi ihan yhden hitin päästä. Jos mä saisin nyt osuttua vaikka tuohon Jackiin. En mä saakaan. Okei, me saatiin maali. Noniin. 1-1 ja mulla on yhtä hittiä vaille hyperi. Okei, yritän nyt saada vaan yksi hitti. Okei, Crow tulee hyperiin, mun on pakko hyppää, että mä en osu, mutta sit mä rikoin nyt tää meidän koko suoja. Tai en mä koko suoja, 3 blokkia vaan tosta. Ja Lightyear Buzz kuolee sit sinne. Okei, hyvä. Nyt mä yritän saada vaan Jessielle. Jessiellä on taas hyperi, se käytti sen just niinku varmaan 30 sekuntia sitten. Ja okei, Jackilläkin on hyperi, mutta yritän nyt tappaa se nopeasti. Ei. Okei, se nyt menee tonne. Ja itse asiassa mä rikon vaan hyperillä, hyppään tohon, että mä vähän nokkaan niitä. Ja okei. Ja Jesse tekee maalin. Noniin, hyvä. Joo, toivottavasti meidän pitikin voittaa. Meillä oli niin paljon parempi komppi. Mutta okei, Jesse oli star player. Ja nyt se tarkoittaa sitä, että me ollaan viimeistä peliä vaille. Eli listoilta Jesse on toinen tällä hetkellä. Ja siihen tarvii 1257. Joo, vika peli. Okei, näillä on 2 Lightyear Bossia ja sit 1 että aika no skill combo. Ja mä toivon, että niillä on joku se vihreä muoto. Okei, molemmilla on siniset muodot. Tää on vähän huono juttu. Mutta jos me voitettiin 3 Lightyear Bossia, niin kyllä me nyt varmaan 2 voitetaan. Ja okei, Stu kuoli näköjään sieltä. Lightyear Boss kuoli sieltä. Ja tää toinenkin on ihan loivas. Mä saan käyttää, ei vitsi, se meni siihen seinään. Okei, tää nyt meni aika huonosti. Okei, molemmat noista Lightyear Bosseista on tosi lovea. Ja sit toi Stuuki on varmaan nyt, kun äsken Anton sai, itse asiassa mä sain tapettua se. Ja nyt Antonilla on ihan free, eli se pitäisi tehdä maali tosta. Ja okei, se saikin sen. No niin, hyvä. Okei, 1 maali enää, ja me saadaan sitten Suomen top 1 Jessiä. Eli siis, noilta kuoli jo toi 1, ja sit toi Stu kuolee ehkä Jessielle. Ei kuollut, se sai se. Tai en mä tiedä, kumpikaan sen kumpaakaan vielä alas, se on ihan hyvä juttu. Okei. Lightyear Bossit nyt tulee sieltä molemmat noin ihmeen supereilla ja mä kuolen. Okei. Ja okei, Jessiellä on hyperi, mutta sekin on niin me kaikki kuoltiin. Noniin, 1-1. Ratkaiseva maali. Feilotaanko me tää vai saadaanko me tää? Jessiellä on ainakin hyperi, mulla ei ole todellakaan lähelläkään vielä hyperiä. Mutta mä voisin rikkoa noitten suojauksia, jos mä pääsen vähän lähemmäs täällä mun Viperin kanssa. Okei, 1 kuoli sieltä.
Nyt mä vaan rikon tässä suojauksen, hyppään tonne päin nokkosta, ja sit se on siinä. Suomen top 1 Jessie, kärrätty jo toinen brawleri, tai en mä kyllä kärrännyt, mutta siis äsken Anton kärräs. Ja mä vaan olin nyt tässä vieressä pelaamassa. Mut siis, joo. Sitten täältä listoilta näkee, eli siis tästä näin Jessie, ja siellä on Suomen top 1. Ja tässä vaiheessa Anton sanoi, että se haluaa pelaa vielä hetken meidän kanssa, niin me vedetään Jessie 1300 sitten tässä. Okei, tässä me saatiin eka voitto. Mä olin Starplayeri, totta kai. Mä pelasin siis Gassilla 1284. Tässä Anton kärräs. Ja Jessie me saatiin johonkin 1295. Ja sitten me hävittiin, koska me oltiin vaan niin huonoja 1282. Ja tässä me voitettiin taas. Mua kärrättiin aika huolella 1288. Tässä me voitettiin taas. Ja nyt meillä on viimeistä peliä paille 1300 Jessie. Eli siis tässä viimeisessä maalissa mä otan superhyvää tosta noin ja teen maalin. Ja sitten me saatiin meille 1300 pokaali Jessiellä. Ja sitten äsken Antonin piti mennä. Mä olin Starplayeri. No siis joo. Ja sitten mä sain Gassi Level Masteriin. Ja niin. 1300 pokaali Jessiellä ja Suomen top 1. Mut ei muuta. Tilatkaa kanava ja tykätkää videosta, jos te haluatte lisää Brawl Stars-videoita, jotenkin näitä, että me pusketaan vaan lädderiä. Mut juu, ei muuta. Muuta se olisi sitten moikka! Moi!